Moi vaan. Tänään on perjantai, tänään on juhannusaatto. Ja meikään pitäisi ruveta grillaamaan, että näin keskiviikolla kerran tekemään videota oikein, niin päätin, että pitäisin tänään. No vähän mitä tässä säätää, että tuolta ihan koko pihaa. Joo, mitä tässä nyt voisin sanoakaan, että vähän tuossa nyt tuli, että ei se, en mä tiedä, siis ei oo nyt oikein sujunnut, siis vähän perseille on vähän mennyt tää koko juttu. Mut pystyt varmaan jossain kohtaa lähtee jossain kohtaa vähän paremmin tota sitten käyntiin. Mutta nyt nauttikaa grillitulosta vähän aikaa. Laitan tohon johonkin ne tiedot, mitä nyt tällä viikon aikaan tullut.